Okei, paljon tervetuloa jälleen kerran uuden videon pariin. Tänään mä vastailen teidän kysymyksiin, mitä te lähetitte mulle Instagramissa ja YouTuben puolella. Elikkä ensimmäisenä aloitetaan niin kuin CSS:stä. Elikkä mikä on mun lempiase CSS:ssä? Niin ja aivan ehdottomasti AWP-tarkkuuskivääri. Meidän on nyt olla vähän hankalaa tää kuvauspaikan löytäminen, mutta tässä on ehkä hyvä kameran paikka, eli jatketaan tästä koko video toivottavasti. Elikkä seuraava kysymys on, että SteelSeriesin vai Razerin näppäimistö? Ja kumpaakaan en ole omistanut, mutta kyllä mä ehkä silti sanoisin, että Razer, vaikka itsellään Razerista huonoja kokemuksia onkin. Sitten on kysytty, että pelaatko Fortnitea? Kyllä pelaan. Joskus aina tulee niitä aikoja, kun sitä sattuu pelaamaan. Et nyt on semmoinen aika tällä hetkellä päällä. Ja mikä on lempipeli? Tällä hetkellä ehkä Fortnite. Ehkä vähän hävettävää sanoa, en tiedä, mutta toisena sitten varmaan CS. Siihen ei ole, ei tällä hetkellä oikein ole mitään niin kuin kiinnostusta mihinkään peliin. Peliin niin kuin Fortnitein lisäksi. Oletko ihminen? Todennäköisesti. MP Kopos Player, Kopo kysyy. Kopo, hyvä äijä. Terveisiä sinne. Mikä mun isoin rankki kynärissä eli CS:ssä? Mun korkein rankki on tainnut olla MGE. Eli siellä ollaan kompin puolella oltu ja sit Wingmanis MG2 ja 2 rankiksi. Siitä sit tiputettu sarjoja varten alaspäin. Ja eikä enää koskaan sitten jaksettu nousta sille sinne MGE Wingmanin puolella. Milloin arvonta valitettavasti meni jo, mutta ehkä saadaan sitten uutta pystyyn jossain vaiheessa. Aionko me tehdä VR-videoita? Valitettavasti en aio tehdä VR-videoita. Mua ei itse niin kuin VR-pelaaminen ei ollekaan kiinnosta, eikä mulla ole mitään laitteita siihenkään. Nehän maksas vaikka mitä, jos mä videoiden takia niitä niin kuin ostaisin. Mikä on parasta YouTubettamisessa? YouTubettamisessa parasta on teidän siellä niin. Teidän kommentit, ne positiiviset kommentit. Tykkäätkö kaarevista näytöstä? Mun mielestä se on ihan sama periaatteessa, onko se kaareva näyttö vai ei. Mulla on itellä yksi kaareva, kaksi suoraa näyttöä, enkä mä niinku... Kyllä mä huomaan joissain asioissa, vaikka se ero, jos mä luen jotakin, niin mä niinku huomaan, että se teksti on vähän vinos. Mut en mä niinku pelaa myös sitä silleen mitenkään ihmeellisesti huomioi, että ei se musta niinku vaikuta mitenkään. Varsinkaan jos on normikaareva, 2-4 tuumainen vaikka, niin ei se niinku. Mut sitten jos on ultrawide, niin se on vähän eri asia. Et niinku ite en oo ultrawidea kumminkaan päässyt koskaan kokeilemaan. Tykkäänkö mä, jos setupissa on LED-valoja? Ehdottomasti LED-valot, ne on pakollisia. Millä mä editoin? Mä editoin Sony Vegas 6 Prolla. Mikä on mun lempikouluaine? Mä sanoisin, että käsityö on hyvä aine. Et varsinkin niin kuin puukäsityö. Onko aamuihminen? No en todellakaan ole, et ennemmin iltaihminen. Eli valvon yleensä aika myöhään ja sit herään. Aika se herääminen on joskus vähän vaikeeta ja joskus sit kesälomalla varsinkin, niin mä nukun tosi myöhään. Omistatko lemmikkejä? Kyllä, meillä on 2 kania ja tässä pieni videoklippi niistä. Sitten, kuinka vanha mä oon ollut, kun mä oon kasannut mun ensimmäisen koneen? Siitä taitaa nyt olla, onkaan sitten 3 vuotta, mä oon nyt 15. Eli siinä on myös kysymyksen vastaus, että kuinka vanha mä oon, eli mä oon 15. Eli 15-3, se on 12, mutta mä veikkaan, että mä oon ehkä kumminkin ollut silloin 13, en oo ihan varma. Ei mitään haju, koska mä oon ite niinku ostanut mun ensimmäisen koneen pakettikoneena ja sit sitä vähän päivitellyt, niin 7 joululomalla on ostanut ensimmäisen pakettikoneen ja siitä sitten sitä alannut päivittelemään. Missä asut? Tätä mä en tuu ainakaan tässä vaiheessa kertomaan sen tarkemmin, mutta jossain täällä Etelä-Pohjanmaalla Seinäjoen lähettyvällä. Sen tarkemmin mä en nyt aio sitä kertoa teille. Koska lisää apikkaprojektia ei tuu tulemaan, mä en tuu tekemään mun apikalle yhtään mitään. Valitettavasti, I'm sorry. Kuinka iso kanava haluaisit olla tulevaisuudessa? Mä haluaisin olla niin iso kanava, että mä voisin tehdä ehkä tätä jopa työkseni. Eli mä en sitten tiedä, paljon siihen tarvitsee, että mä saan niinku tästä rahaa sen verran, että mä voin elättää itteni. Elikkä ehkä joku 100 000 sitten tarvitsisi olla, mutta en kyllä usko, että niinku sinne asti tullaan pääsemään. Elikkä Landel vai kaupungissa asuminen? Ei mitään hajua, kumpi on parempi. Mä asun täällä Landel periaatteessa nyt, niin en sitten tiedä, millaista on asua kaupungissa. Ei mitään hajua, että kumpi on parempi vaihtoehto. CS vai Fortnite? Tällä hetkellä Fortnite, mutta yleensä se on ollut se CS, että eiköhän tää Fortnite
Fortnite-aikakausikin menee ohi jossakin vaiheessa ja vaihdetaan sitä takas CS:ään. Ja täällä on näitä hyttysiä, menkää pois. Pleikka vai boksi? Mun mielestä se on periaatteessa ihan sama. Mut pleikka on paremman näköinen ulkonäön puolesta, mut ei mulla niinku muuta mitään vastaa. Et ihan sama kumpi konsoli se on. Et meillä on, tai mulla, meidän perheessä, meillä on molemmat PS3, PS4 ja Xbox One ja tällä lailla. Et molempia pelataan ja näin. Sitten vielä viimeisiä kysymyksiä. Minkä ikäinen oot? 15, se tulikin jo, mut selventään nyt vielä. Ja viimeinen kysymys, eli kuinka hyvä kone mulla on? No, miten määrittää, että kuinka hyvä. Mut sieltä löytyy AMD Ryzen 3900X ja 1080 ja tällaista. Eli sit voi sitten päätellä vähän paremmin. Firestrike-testissä se saa semmonen 20 000. Aika lailla vähän jää vajaksi. Mutta tässä alkaa nyt sitten olla tää kysymyksiä ja vastauksia video. Elikkä jos te haluatte vielä toisen tämmösen, jota jäi epäselväksi, laittakaa tonne kommenttiin lisää kysymyksiä, niin voidaan jossain tulevaisuuden vaiheessa sitten tehdä toinen osa. Mutta tosiaan, muistan tätä videosta ja laittaa kanavan tilaukseen, jos et ole sitä vielä tehnyt. Se on sitä kertaa, moi moi!